Lahjapaketista löytyy suurisilmainen Crybabies nukke, joka itkee oikeita kyyneliä, jos sen tutti tipahtaa. Kun nukke alkaa itkeä, laita tutti sen suuhun, niin se rauhoittuu. Crybabiesin kanssa saatte aikaan monia hellyttäviä hoivaleikkejä. Crybabies. Crybabies Magic Tears nuken pullon muotoisesta pakkauksesta tulee pikku koti ja se itkee värillisiä kyyneliä, kun painat sitä mahasta. Lasten suuren lelukirjan löydät myös verkosta. Lelukirja.fi.